Handymäni moro. Videota tulee taas. Selvitty nyt lentsuista ja kaikista pöpöistä. Vetty antibioottia sen verran hevosen kuuri, että lähti ne poskiontelot tyhjäksi sitä bakteerista. Ja kesäkin tulla tusahti yhtäkkiä. Ja tosiaan tervetuloa uuden videon pariin. Haetaan tuosta vähän matkan päästä Fortissa, niin siihen tuo talikko. Hajetaan tuota, käydään hakemassa. Liittyy tuohon tontiostohommaan. Se nyt on edennyt hyvälle mallille. Siitä on tarjous hyväksytty ja tuota nyt otellaan kauppakirjoja ja pääsee allekirjoittamaan, niin pääsee siihen touhuun. Sitten saa vähän työkoneelle lanssia. Sen semmoista, niin siihen liittyen niin haen tuota takakuormaa ja tuossa oli Halavalla niin tuo paskatalikko. Saapi sillä ja jonkun matkan päästä tuosta käydään Raneetsilla hakemassa, niin jos se tähän kyytiin soppii. Ja siinä on semmosia vanhoja kantoja ja sitten lehtikasat ja tuommoiset, niin sillä talikolla näppärämpi Velsan kyytiin nostella ne, niin siihen homma. Ja vaihossa annan nuo vanhat Fortin lumiketjut, kun mähän löysin silloin talvella romulavalta niin toisen piikkiketjun toisen puolen renkaaseen, niin sitten ei tarvitse löytääkö yksi vielä jostakin torista, niin pongata, niin mulla on sitten piikkiketjut Fortissa, niin nuo lumiketjut on vähän semmoiset ollut, että ok, kyllä nekin menee ja pitää, mutta paremmin se tuo piikkiketju toimii tuolla lumeella ja joka paikassa. Niin, menkööt vaihtoon nuo ja suopi vähän jonkun semmosen tavaran, mille on käyttöä, niin tilalle. Ehkä nyt yhdesti voi olla käyttöä ainakin. Ja sen jälkeen, mutta ei mitään. Ajellaanhan tuohon naapuripitäjä ja hajetaan pois kuorma. Joo, vähän tässä on suunnitellut nyt ja voimat on pallautunut tuon romusta jälkeen niin aivan täysin. Nyt on mukava tehdä. Siinä edellisessä Ransitti-videossakin oli jo vähän sillä, että en tiedä, että vielä on, että melko sippi oli ukko sen jälkeen. Kovaa tauti, mutta tuolla se oli poskionteloissa oli märkää täynnä molemmat, niin sieltä se löytyi ja sai antibiootit, niin japadabaduu rupesi puremaan. Niin tuossa monenlaista projektia on ollut tytölle tehnyt hiekkalootaa ja tosiaan niin tämä Ransittia nyt on pelannut ihan hyvin, että se ei ole mitään ollut hämminkiä ja äkkiä koputtaa puut. Ja sitten kytki on tässä nyt se, että sitä on vähän miettinyt, että pitäisikö tuo alkaa tekemään kesälomalla. Kytki asetelman vaihto. Kattoon tuosta vasite mitä maksaa netistä jos tilaa, niin kytki asetelma tuo levy ja asetelma ja painelaakeri, niin eihän tuo kallis 160. Se oli kylläkin joku Nexeni vaan Nexuslla mikä se oli se merkki, että pitää vähän selvitellä tuolta kautta rantaa, että onko siinä chassin levyt esimerkiksi. Tällä lailla. No tonttiommasaispaketti, niin se on niinku kaiken A ja O. Niin pääsis siinä sitten touhuskelemaan ja suunnittelemaan vähän mitä siihen tekee. Ja puuthan on vähän myöhässä, jos sitä meillä on kyllä. Mä ne kaatelin siitä, että vähän lehti on kerennyt tulla, mutta olkoon sitten vaikka seuraavaan talveen tai miten kerkiä kuivamaan.
Raneetsi sen kun kulkee vain. Smithin PR Smithi, mikä se on tuo, niin lähti vetämään. Siinä on rekkaa kiihdyttää rintarinnan menemättä, kumpi kerkii. Tai kuorma-autot, rekat. Toisessa on lavetilla, siinä on pikkunäppärää kuormaan näkköpi oleva ja sitten on tuo saksilla vaan tuolla ees. Ei oo vielä, mehän kerätäis periaatteessa, no en tiedä, siinä on 2 rekkaa perkele. En tiedä, siinä on 2 rekkaa perhana pahimmoinen, ei toi takki riitä ohi mennä. No, kohtapa sitä käännellään Kiiminkiä kohta. Ei Kiiminki tuolta Puttaan risteyksestä. Pitkä rekka tuossa tuo Smithi. Alkaa olla akseleitakin varmaan 19. Pitkiä kuljetuksia. Joudutaan pikkusen pahtaa ylisnopeutta, mutta ei paljon. Tämmönen 5 kilometriä tunnissa suurin piirtein sopiva tuommoinen. Aina se on meikäläisellä, mä menen jotakin hakkeen, niin aina myöhässä on. Myöhässä on että eipä siinä mitään. Rebelverksi emäntä vastaan. Eräällä melkein samanlainen Volvo. Terveisiä vaan. Perhana viekkö. On tämä kyllä ihme homma. Vaikka lähet aina 6 tuntia ennen lähet hakkeen jotakin tavaraa, niin se on silti meikäläinen aina myöhässä. Jospa se, no eipä sinä mitään. Joo, nyt on talikko tuossa niin kyytissä, ei sitä näy tuosta, mutta oli kyllä asia, tosi mukava myyjä oli ja meikä vähän myöhästyikin, niin piti soittaa siitä. Ei kun laittaa viesti, että myöhästä, mutta aivan oli niinku ykkös. Siellähän oli monenlaista rattoria vehettä, niin ja olisi pitemmäksikin aikaa jäänyt raatille, niin oikein mukava myyjä oli. Ja nyt on talikko kyytissä Raneetsi. Sai ketjukin uuteen käyttöön sitten jonkin pikku traktoriin. Raneetsi eikö kulkee. Tuo kytki, se mua vähän ärsyttää, kun se tahtoo vähän ujeltaa. Niin. Perhana kun sais aikaiseksi, se alkaa vaihtaa. Tämä on perfecto. Joo, kyllä se tuo talikko voi olla vähän parempi siihen kauhaan verrattuna, niin saa niitä lahoja kantoja, muuta nosteltua velsan kyytiin ja lehtikasoja sun muuta. Niin siihen on varmasti aivan hyvä pekootti, että kauhalla pystyy sitten maa-aineesta enempi tyrnäyttelemään. No vähän yhdestä projektistakin hieron tuossa kauppoja, mutta kun tässä on nyt niin paljon kaikkia nyt tulossa tonttihommaa, niin se vähän niin kuin jäi se homma sitten tuosta traktorikaivurista. En mä tiedä mitä mä olisin sillä tehnyt, mutta olisi siinä ollut projektin tynkää niin sanotusti, jos minä saanut alkaa laittaa ja kunnostaa, mutta ei kaikkia nyt viittejä ottaa ja yhtä aikaa, kun pitää nyt tosiaan tuo maahomma tosta ja
selvittää ja jos jonkun laitan, niin se on joko mönkiä tai sitten mä oon niitä mönkiöitä vähän vierastanut itse, että ehkä ne on vähän semmosia lekikaluja, että semmosen Warzone Textanko löytäis jostakin kaveriksi tuon 4-tonnisen rinnalle. Niin semmonen se olisi huippupeli. Kovissa hinnoissa tahtoo vaan Textatkin pyöriä. Joo, en tiedä. Semmosen latolöydönkö löytäis. Niin heti kauppa kiinni samoin hei. Aivan mahtavaa nyt kun ääni kulkee ja on niinku tervehtynyt, niin aivan niinku eri olo en tiedä. Ja kesää tulee, yes. Ja kesän lomat kolkuttelee ja on niinku huippu hyvä. No niin, kotona kotiseudulla kohta tässä liikenneympyrästä. Suomen kuuluisin liikenneympyrä. Tähän on ajanut varmaan sen 10 autoa tuo keskelle tärräyttänyt. Joo. Ei, siellä on se joki. Siellä viihdyn toki. Pitääkö hakea tuosta uudesta supparista vähän eväästä ja sitten köörätä kotiin ja suunnittelemaan. Suunnittelupalaveeri. No niin, mikä Neuvostoliittolainen se on ihan eikö puolalainen. Ei näin päästä. E-City. Siinä se K-marketti puretaan pois alta. Tuo tuli tuo suppari onneksi vihdoin ja viimein tuo supermarketti tänne. Ne on älyttömän hyvää homma. Noin vaan. Takia pakettikin postista. Parkkipaikka, no etapa tohon S-parkkiin. Parkkiin takia se pakettikin joka tapauksessa. Uljas raneetsi. Joo. Kovaa raata. No niin, nyt apetta vähän ajettu tuosta kotiin päin. Pakettikin tuli hajettua. Tuli tuolta Arskakin noista Kiinan kaavasta, niin katsotaanpa, että onko yhtä kestäväkö maneella. Mitä mainostaa, pitääkö tää testivideo. Äijä muutaman kerran rattorilla ja rukki tuolla meinat tuolla perhana paskataliikolla vähän siihen ja ynnä muuta, mutta ei vaiskaan hyvä homma, että lasit menee kaupaksi. Niin. Tämmöiset Kiinan pookien tekeille tuli. Oota kun mä saan ottaa koko kamera saatu. Tämmöiset Kiinan pookien klaasit, niin ihan kai nämäkin sangosta taittelee, niin kestää ihan hyvin. Saa nähdä. Eihän mä maksaa kuin muistaakseni 3 euroa. Niin. En tiedä, pitäisikö tehdä testivideo. Pyörätetään talikko kyydistä pois, kun Fordi on siinä. Oottaa jo kieli pitkällä, mitä se on taas mennyt ostamaan. Tadaa, siinähän se talikko on. Jippii. Ei muuta kuin
otetaan kiinni ja pudotellaan alas. Siihen se pyörähti. Pitää vähän järjestellä. Mä otin kuorman lavoja, niin pitää järjestellä vähän nurkkaa, kun rautaakin tullut romuulevalta ja tuolta saanut niin lövettyä, niin semmoista. Semmonen video tähän väliin. Handymani kiittää, kuittaa. Kiitos tilaajille. Ottakaa kanavatilaukseen. Se on moro. Hypettäkää, jos haluatte nähdä Temulasien kestävyystesti. Moro!